Terve. Perjantai päivää. On korolla vähän jäässä. 7 astetta pakkasta. Eilen tosissaan pääsin kotiin sieltä sairaalasta ja nyt on aloitettu kotiarki tässä. Ja sen verran pitää käydä vähän haukkoamassa happea. Käyn vähän kurkistamassa kanoja. En ole käynyt edes sairaalareissun jälkeen kahtomassa. Valaamit tikkii siellä. Joo, kyllä se varovasti on nyt mäntävä ja otettava ihan kaikki hommat. Joo, kova oli se tauti kyllä, keuhkokuume. Eipä ole oma elämäni aikaan noin tiukkaa tautia tullut vastaan vielä itselleni. Sen verran nyt vaan kurkataan tuonne kanalaan, ei jää sinne mitään touhuilemaan. Ei varmaan tiedä, keuhko ole hyvää nyt tällä hetkellä tuo kanala ilma, eikä oikeastaan pakkas ilma varmaan. Moi kanat. Tästä kynnyksen välistä mä pois. Tämä on ovi näköjään kiinni. No, moi kanat. Ei olekaan aikoihin nähty. Hyvinhän te olette täällä pärjänneet. Mikä se on, kun rupeaa aivastuttamaan, kun pakkasilmaa tulee sisälle? Joo, täällä on ruokokin jo siellä ja puhas vesi on. Ja hyviä on asiat täällä. Joo, sitten touhutaan, kunhan turaukko vähän tervehtyy. Sitten touhutaan, leikitään enemmän. Tää on vaan tämmönen, mikä siellä ottaa kiinni. Tää on vaan tämmönen nopea kanojen tervehtiminen. No, ihan hyvin on lähtenyt kotonakin käyntiin. Eipähän täällä nyt varmaan nämä ensimmäiset päivät niin enimmäkseen tuossa sisällä käpehtiä ja vähän uunia lämmitellä. Ja ei mihinkään niin kuin silleen isompiin askareisiin. Ei se sairaalassa se fysioterapeutti, niin se sanoi, että kyllä se voit ulkoillakin pieniä, ihan pieniä kävelylenkkiä tässä ihan pihalla. Että saa kevyesti hengästyä, mutta ei niin kuin saa käydä ahistamaan yhtään. Niin ei tuota tosissaan kehtää kyllä itsekään. Koko aikaa muuta tuolla sisällä. Puutkin on vähentynyt aika paljon. Että niin kuin suop ulkonakin käyvä, mutta kyllähän se rajutauti oli. Ei se varmaan keuhkoille hirveän hyvä ole ainakaan
pakkanen kiristyy kovin paljon. Nyt olko täällä 7. Parempi pysytellä sisällä. Sisällä. Siellä posti. Ei oo posti. Ei mitään. Joo, kyllä tuo... No nyt voi sanoa, että niinku... Kun päässyt kotona vähän kävelemään ja... Päivä päivältähän tää mennä parempaan päin. Vointikin ja... Enää ei oo niin kovaa se kipuukaan tuossa hengittäessä, mikä oli eilen vielä aika voimakas. Ja toissa päivänä, että se niinku maanantai-iltana, kun se alkoi. Et niin, en tiedä, onko se lihasperäistä vai mitään, mutta vähän niinku nuo lihasrelaksantit tuntuisi auttava siihen. Parempaan päin mennään koko ajan, voipa se olla ihan keuhkossakin. Ees täällä on tilanne. Joo. Emäntä on hyvin kyllä hoidellut kaikki hommat. Tai on se tuo isä käynyt auttamassa. Isä ottanut puita ja hoitanut lumityöt. Emäntä on sit hyvin no. Uunit lämmittänyt ja hoitanut eläimet ja kanat ja kissat. Ja kahotahan vielä kissat tuosta. Miten kissoilla mennään. Misu tullutkin sieltä. Misu. Minkä Misu on menossa? Minne? Misukin voi hyvin. Misu lähtee kahtelemaan navetalta, onko siellä hiirulaisia. Mänehän ehtimään hiirulaisia. Näytätkö Misu sitä niskaa? Näytätkö? Ei siinä oo enää juurikaan mitään jäljellä. Hyvin on parantunut. Hyvin on parantunut se läntti siitä. Joo, käy vähän kahtoo muutkin kissat vielä tähän videolle. Tässä nyt ei ihme, että tää on vähän tämmönen niinku tiluksia ja eläinten tarkastelu ja moikkailu. Reis. Misu olikin silloin ulkona jo äsken. Onko Mirri täällä nukkumassa? Mirri on täällä nukkumassa. On. On. Hyvin on Mirrikin pärjännyt ilman iskeä. On. On se emäntä hyvin hoitanut kaikki eläimet. Kodin ja uunit. Lähdetäänkö me ehtimään muita kissoja? Täällä on Hilma on täällä. No sinulla on nukkumapaikka, jii. Mitä mustaa sinulla taas tuossa nenässä? Ruokaako se? Hilmakin on hyvin voinut täällä. Hilma voi hyvin, kyllä. Joo, kissoja pakkaspäivä.
Eipä sitä kissa ulkona oikein viihdy. Läppä Helma. Jaa, missähän Pelle? Pelle on taas jossain piilossa. Missä on Pelle? Miri tuli syömään. Juomaan. On Pelle kaapissa. Ei. Siinähän Pelle on. On. Pelle. En minun löytyy. Pellekin on. Kaikki kissat on päiväunilla, paitsi Misu oli ulkona. Pellekin on ihan unessa. Lipsun. Joo, jatkaa unia ja kahataan joskus taas, kun olette vähän pirteempiä. Jep, kaikki hyvin kotona. Kaikki hyvin. Paitsi se ei ole hyvin, kun pitäisi yrittää malttaa nyt olla. Vaikka mitä lähtee touhumaan. Joo, ei se auta. Kyllä se on vaan nyt maltettava ihan reilu aikaa ollut. Ainakin jos näitä pakkasia on, niin melkein parempi ehkä pysytellä kyllä sisällä. Sisällä ja täällä kävellä, ahan tässä talova kävellä eestakaisin. Jos vähän sitten lauhtuu, niin sitten noita ulkopikkukävelyjä. Ei mihinkään puunkantohommiin eikä tämmösiä vielä pitkiä aikoja. Se on vaan semmoista tää homma nyt. Ei sille voi mitään. Se on kyllä semmonen tauti, että en, niin kuin sanoinkin jo, on sanonut monta kertaa, että en todellakaan halua uudesta. Oho. Koville otti, mutta sieltä sitä vaan nousti. Joo, se on, sitä joku kyselkiin tuossa, ne magneettikuvat. Magneettikuvaksissa kävin silloin. Oliko se tammikuun alkupuolella, ennen puolta väliä. Mutta se peruuntui nyt se niihin kuvien kuulemisaika. Olin siellä Mikkelissä teholla silloin ja se peruuntui, että nyt otan uutta aikaa sinne fysiatrian poliille. Sen pitäisi tulla lähiaikoina. Niin pääsisi se fysiatrian lääkäri mielipiteen ja tuomion kuulemaan niistä kuvista. Että se ei ole vielä tiiossa se päivä. Ja mitäs muuta minun piti sanoa? Niin, se kuntoutus siellä Kruunupuistossa, se kolmas jakso, se peruuntui jälleen kerran. Ja nyt se on semmoinen tilanne, että en mene siihen enää hae jatkoa, kun siihen on haettu jo Kelalta sitä jatkoaikaa. Ja tämä on nyt kolmas kerta, kun peruuntui se kolmas jakso. Syyskuussa olisi ollut, mutta olin silloinkin sairaala-osastolla, sitten se siirtyi marraskuulle. No marraskuussa olin koronassa. No sit se siirtyi tähän tammi-helmikuun vaihteeseen. No olin sairaalassa taas. Keuhkokuumeissa ja se on nyt käsitelty se homma, että sitä sille ei tule jatkoa. Se nyt jäi valitettavasti se kolmas jakso pois sitten. Ei mahan mitään. Mut nyt rauhallista oleskelua kotona ja pikkukevyitä askareita tässä sisällä ja uuninlämmitystä ja tämmöistä. Toipumista, ettei tuu mitään takapakkeja.
Niitä ei kyllä tosiaankaan kaipa enää tähän. Tähän saumat on näitä vastoinkäymisiä tässä ollut ihan riittävästi. Mutta kotikierros heitettiin ja eläimet kahottiin ja kaikki kunnossa, kaikki voi hyvin. Ja kiitokset kaikille hoitajille, eläintenhoitajille, emännälle ja uuninlämmittäjälle ja emännälle siitäkin. Ja isä on niitä puita kantanut ja en tiedä, oliko se äiti on käynyt jotain tekemässä kanssa täällä. Mutta semmoinen perjantai, että rauhallisen viikonlopun viettoon ja kaillaan mitä sitä tullaan vastaan, tullaanko sitä jotain ruokaa tehtiin tässä lähipäivinä vaikka. Semmosta. Eiku hyvää viikonloppua ja kahdellaan tuossa. Eiku morjesta.